Sanoitte, ettei vedä kunnolla, niin ei vetänytkään. Unohtu tuossa alussa sieltä. Meidän vastaus on tämmöinen iso. Päädyttiin Red Bulliin. Red Bull. 69. Ja tällä päälliköllä ajaa. Top 90 on Volkswagen FedEx ja UPS oli molemmat siellä. Niin. 100 lista, mitä tänään käy. Vastaan semmoinen, oli sanotussa, että on Vili-huulilla päivä. Mikähän? Sä oot laulaa tanssit. Michael Bublé. Mitä helvettiä. Ei käydä läpi toi äskeinen tulos. DC, Blackpink, Luis Miguel, Alan Walker, Pop Smoke. Lupasin ekstra kierroksen. Saanko tripata? Ei. Tän jakson viimeinen kierros alkaa nyt. Aika tasasta. Älkää välittäkö taustaäänistä. Nyt alkaa tämä kesäesteleihi. Ihan alkoi jo tää esteleihi. Jep, ja vielä kesänä. Ja vielä kun on hyvät säät. Tai ainakin pitäisi olla. Jep. Muuten hei, on niin ihanaa. Jep. Muuten hei. Pitäisikö meidän mennä katsomaan missä muut on? Joo, ne taitaa olla tuolla. Niin onkin. Okei, David, nytten kaikki on paikalla. Niin nytten me voitais tehdä ekaksi leikkiä piilosta. Joo, piilosta. Okei, minä siis lasken. Sataisesti ja se kuka voittaa saa yhden asian. Ja nyt aloitetaan. Okei, mulla annettiin ekaksi takamaha, niin mennään. Hei, mä tiedän minne mennään. Tulkaa. Täällä ei ole kauheasti piiloja, mutta auts, tuo sattuu. Mä vehnäs kaadoin. Mutta niin, kun täällä ei ole kauheasti piiloja, niin ne ajattelee, että ei tänne mene kukaan, koska ei täällä ole piiloja. Mutta on, koska mä menen tänne yhteen piiloon. Ja täällä ei ole oikeasti piiloja. Kato vaikka. Mutta mä menen tikkailla tonne ylös jonnekin piiloon, niin tuskin ne sitten tietää, että mä menisin sinne. Yes, se oli hyvä. Aada, hae ne tikkaat. Okei. Ja se hakee mulle ne tikkaat nytten. Okei, mä oon tässä, niin joo. Ja mä annan jollekin toiselle. Okei, nyt mun vuoha, koska täällä ei ole piiloja, mutta on yksi piilo vielä mulle. Niin, mahtava piilo. Niin mä menen sinne. Eikä mä avaan nämä ovet. Ja auki. Mä laitoin nää niinku jotenkin tähän, niin oota, mä laitoin ton vielä pahemmin. Noin, nyt mua ei huomata täältä. Yes. Mä tiedän niin hyvän piiloon, minne mä menen. Se on tuo esteillä. Niin oottakaa, tää kamera on aika raskas. Niin tonne mä meen. Noin, mut älkää välittäkää muuta taustaa, mutta tänne mä meen. Joo. Noin, mä soitakin vähän jos päällä. Mennään. Hei, mä tiedän minne. Hä? Jemina, sä oot siellä. No anteeksi, mä pääsin tänne ekana. Jemina oli ottanut mun paikan, joten mä otan joku toisen paikan. Mä menen tänne loimian alle. Mä en jaksa mennä mihinkä piiloon, joten mä vaan menen ihan random piiloon. Isama, onko se hyvä vai huono? Mä menen tänne. Noniin, minnes ne ois voinut mennä? Mä menen... Onks toi joku? Mä menen kattoo. Onkohan tää puomeissa? Ainakin mä näin jonkun. Jemina! Tulipa sieltä pois. Tule! Joo, mä tuun. Ei tarvitse tulla mun päällä. No anteeksi. Okei, minne mä sit menen? Yleensä, koska tuolla esteissä on aina joku, koska se on niin hyvä piilopaikka, niin mä menen kattoo sinne. Milla, sut on löydetty. Tuu sieltä pois. Joo, mä tuun. Jos pitää vaihtaa piiloa.
2 löydetty, kuinka monta? Ainakin 4 jäljellä. Joo, 4. Ja tuskin tuolla ahenas on, koska se on niin pieni paikka. Mutta mennään katso silti. No niin. Mennään katso tonne. Kui hitsi, se tulee. Mun pitää mennä. Minne mä menen? Nyt mä tiedän, minne mä menen. Se meni just katsoa noin, että on esteen, niin mä menen esteillä. Oh my god, mun pitäis hyppää tonne. Siis mun pitäis hyppää tonne. Okei, mä menen tähän ja mä sit hyppään tästä heti kun se lähtee tai niinku jonnekin muualle. Samaan aikaan. Mä kuulen jotain puhetta. Mistä se on? Onks tää nyt oikeesti joku? Häh? Kuinka toi katoo jotain? No, mä katon. Kehan. Tää on hyvä alakehan, koska ei täällä oo kehaksia, paitsi toi katto. Ja tämä. No niin. Ai niin, se kamera. No niin. Tää on kyllä haskas. Elli! Oliko se kuka puhuu? En mä puhun. Niin sus löydettiin. Jaha. Ihan tyhmä peli. En pelaa aina ollenkaan. No älä sit. Nyt ne lähtee. Häh? Sut on löydetty. Ai no okei. Kyllä mä sen tiesin heti kun tulit. Ja no hyvä. Missä kaikki muut on? Täällä ei kyllä mitään. Mä menen vielä katsoa sitä yläkähtää. Ei täälläkään oo kyllä mitään. Tai ketään ihmistä. Paitsi minä. Okei. Mä lähden täältä. Yes. Nyt mä otan tätä pois. Ada. Oi. Yes, mä voitin. Häh? Missä? Toi on kyllä hyvä pillo ja vaahallinen. Yes. Kiva. Mut nyt me mennään nukkumaan. Eiks niin? Joo. Ollaanko mä takka heti? Joo, ollaan vaan. Vai nukkuu. Okei. Mä oon oottanut tätä. Suuhimman kostaan saa. Ei kehota. Nähdään kakkososassa. Ne on paljon pidempi tai jonkin vähän pidempi, mutta tää oli nyt lyhyt. Heippa!